Moi! Ja nyt mä ajattelin kuvata videon, jossa mä hypin maastoesteitä Lunan kanssa. Ja mä ajattelin, että tää on vähän jännittävämpää, jos mä menen ilman satulaa. Ja sitten vielä tää viimein, mut joo, lähdetään vaan. Nyt mä lähdin maastoesteille. Päivi. Mulla on siis tosiaankin Iida mukana. Eli yksi mun kaveri, niin joo, kuvaamassa. Laukka. Okei, nyt me ollaankin täällä maastoesteillä jo. Joo, mennään ekan pariin. Me tultiin jonnekin, me tultiin tänne niinku, mikä tää nyt on, en mä osaa sanoa, mut joo, täällä se maastoeste on jossain tällaisessa hiekkapaikassa. Ja siis se ensimmäinen maastoeste on täällä. Tämä maastoeste on siis tommonen joku tinnirieste, mut joo. Jes, hyvä! Sitten on tää kivillä ja se on tommonen. Jes, hyvä! Seuraava on tommonen puueste. Jes, hyvä! Seuraava on tommonen punainen. Ja jotkut hevoset pelkää tätä, koska mä en tiedä mikä tossa on. Toi on pieni, mutta toi on sillä vaan toi punainen väri. Niinku se edellisestäkin oli semmonen. Joo. Yes. Ei, seuraavaksi lähdetään takas tallille. Ja joo. Sama reitti kun tultiin tallille. Kun siis tänne maastoista. Okei, nyt mä oon tallilla ja toivottavasti tykkäsit videosta. Ja me nähdään ensi videon parissa. Moikka!